Moi, tänään pelataan Bravea. Nyt selataan ja katsotaan millaiset vastukset meillä on. Okei, aika hyvät, mut mun tiimi on myös aika hyvä. No, mä menen tuolta takaa ja mä tapaan Dynamikin. Ja nyt Piper tulee mua vastaan. Ei. Mä kuolin. No, nyt mä menen taas liikkeelle. Ja Brave on oikeastaan aika kiva peli. Katsotaan voitetaanko me tää erä. Okei, nyt mä vaan rikon pankkiiri. Jes, me voitettiin. Ja voitto tuli. Sain 8 pokaalia. Nice. Mä heti seuraavaan peliin. Oho, on meillä aika hyvät vastukset, mutta mun tiimissä on Crow. Ja Crow on tosi hyvä. Ja menen vähän takaa. Ja Jessie. Oliko se Jessie? Joo, Jessie. Joku en mä muista, on se Jessie, mutta nyt se yrittää tappaa mua. Mä oon piilos. Ei, miksi mä menin? Mä en katso toi peru. Ja kuolin. Nice. Okei, mulla on vastassa taas toi Jessie. No en mä tiedä, mihin se on Jessie. Mut nyt mä kutsun sitä Jessiksi. Laittakaa kommentteihin, mikä se oli. Ja nyt... Mikä ton nimi oli? Mä en muista. No laittakaa toinkin nimi kommentti. Ei, me hävittiin. No, moikka, tässä oli kaikki.